Rosolli on sitten tämän luukun aihe. Tämän luukun aihe yksi. Ja tässä on hyvä kiinteä peruna, vai mitä? Joo, mutta näissäkin on kuule eroja hirveästi. Niin. Rosolli perunassa. Me tehdään nyt ihan semmoista 3 vihanneksen rosollia. Niin, semmoista perusrosollia. Niin. Porkkana on kyllä aika ovella kuoria, mutta sitä ei voi kuoria tuohon pituussuuntaan. Ei niin voikaan, niin. Mikä takia se luoja on luonut tämän kuoren näin päin kiertä? Tässä. Luulisi, että noin kuorian kannalta, se ei ole kysynyt kuorialta, että miten se pitäisi olla, kun se on luonut tälle porkkanalle. Niin, mutta ehkä toi onkin parempi. Jos on paksu varma porkkana, niin sehän voi pätkästä. Mm. Ja se voi olla porkkanan kannalta mukavampi, että se kuori. Niin, minä otan tuosta porkkanaa väliin. Ota. Niin, tämä perusrosoli tarkoitti nyt sitä, niin että kun me syödään tätä sitten joulupöydässä tietysti sillin, meillä on sitä ihanaa valkosipulisilakkaa ja ihanaa lasimestarin silliä ja lohihan meillä on jo kraavisuolaantumassa. Ja, niin siihen sopii tällainen. Ihan vihannekset vaan. Ihan tällaiset. Tai juureksiahan nämä oikeasti. Niin. Sellaiset ihanat kasvikset. On se tämä suomen kieli aika mukava näin. Se on rikasta kieltä loppujen lopuksi. Rikasta kieltä, sitä voi käyttää aika monta sanaa, vaikka se on pikkusen pieleenkin menee, niin siitä hyvin huolimatta toinen ymmärtää. Suomalainen ainakin. Suomalainen ainakin. Siinä olisi nyt porkkana. Siinä on hyvin makeata, ihanaa porkkana. Sitten tämä punajuuri. Punajuuresta sanotaan, että se on kuori on. Se on helppo kuoria silloin, kun se on kypsää. Se kuori periaatteessa muljahtaa siitä pois ja niinhän se muljahtaa. Se on tällainen. Se on niin mukava kuoria, että jos on sun pitkänomainen punajuuri, niin sehän lähtee tosiaan, kun vaan ottaa tuon pään pois ja muljauttaa sen siitä, mutta tämä nyt oli semmoinen vähän pyöreämpi punajuuri. No niin. Tästä se irtoaa hyvin helposti. Tätä ennen kuin tuo kuppi on täynnä kuulen. Niin on. Jouluaatto edessä vai? Jouluaatto tulee kuule hyvin äkkiin. Mutta tämä on hauskaa hommaa kuulla. Niin. Tässä mitä hätä on. Ja nyt kotona niin pankaa semmoiset perunateatterit pystyy, että Matti kuorii ja Maija palottelee toista ja Mikko laittaa toista ja Elsa toista, niin kyllä menee mukavasti. Tämä punajuuri on kyllä semmoinen, että se värjää nyt tämän laudan tästä. No se on muisto tästä juuri. Joo. Aina kannattaa ottaa tuosta kanta pois, niin tämä juure seisoo niin kuin tukevammin tässä pystyssä. Ettei leikkaa sormia. Siinä meillä alkaakin sitä hommaa olla. Me jäädään näitä tässä pikkuhiljaa palottelemaan ja sitten ruvetaan suunnittelemaan sitä rakennustaidetta. Jaa, täältä kuuluu semmoinen lompsotuksen ääni. Täällä ei oikein munakakkua vispata, mutta mitä täällä vatkataan? Valkuaista. Mites näkyy sillä lintuja? Kuule, pari talitinttiä oli tuolla pellon toisessa laidassa, mutta mulle vaan tuli kauhea haiku, että kun mä tuossa matkalla nautin vähän lämmintä mehua, että mitäs juomaan niille linnuille pitäisi viedä? No vie vaikka ämpärillinen vettä. Jaha, no niin, se täytyy kokeilla tuokin homma. Tässähän on vielä pari yötä jouluun. Mitäs sulla täällä muuten nyt on? Tässä on yhden munan valkuainen. Niin, eli niin, yksi valkuainen. Yksi valkuainen. Joo. Ja sitten 1,5 desilitraa tomusokeria. Ja sä oot tätä nyt vatkanut todennäköisesti aika kauan. Joo, tää täytyy tulla tämmöiseksi. Tämmöiseksi näin. Sitä saa lyödä ihan, että se pysyy siellä niin kipussa. Joo. Elikkä tota, täytyy sitten tosissaan veivata ja vatkata kyllä ihan 5 minuuttia. Joo, joo ei kyllä. Enemmänkin. Joo. Joo. Ja sitten me tehdään voi laittaa isän vispaamaan. Meillä on nyt melkein neliskanttinen. Joo. Veivinpaperi. Niin sä teet pursotin tänne. Me tehdään pursot. Joo. Eiks niin? Joo. Sanoisit, jos tää menee pieleen. Näin on ihan hyvä, eikö se? Nyt se on tämmönen partioliin. Niin, no. Tässä on 2 vaihtoehtoa, että lähtee kääntämään näin päin tai näin päin. No tuo ensimmäinen oli kyllä väärin. Oliko väärin? Oli. Sen takia mä kokeilen aina kumpaakin, niin sitten tietää minne niin, päin. Tämä siis ei ollut ihan täysin. Ei nelis, mutta pääasia, että tämä kärki tulee terävä. Pääasia, että tulee kärki terävä. Eli tämä täytyy olla. Se täytyy olla tämä terävä. Tämä pitää olla terävä eikä tommonen, ei, vaan se pitää olla tommonen. Joo, ihan kiinni siellä toinen toisissa. Eli tuota, täällä mitä on ylimääräistä täällä näin, niin se ei vaikuta tämän. Ei. Pussin epäonnistumiseen ei kannista. Elikkä nyt meillä on tommonen. Joo. Nyt pyöräytät siitä semmoisen jämäkän näköisen pursot. Nyt ajetaan nuo saumat sitten. Hetkinen. Täällä sitä menee kohdalla. Menee pääasia, että kärki on terävä. Pääasia, että kärki on terävä ja tuo sauma pitää saada. Noin. Tohon noin. Elikkä näin. No niin. Kyllä. Sitten meillä on pursot. Katsot, että se kärki on terävä, koska joo, se, tämähän on kaikki itu. Sitten sulla on siellä nuppineula.
Joo. Joo, se vedetään tuolta teräväksi noin ja sitten sirkka laittaa tuohon. No, onko sulla peukalo alla just siellä? On, ja siinä on valmis pien haavake, että pistä siihen. Siihen samaan haavaan, niin tässä menee samalla kivulla koko homma. No niin, okei. Nyt meillä on tällainen pursatinpussi tässä ja meillä on täällä toinen. Elikkä me laitetaan nyt tuota sitten pursatinpussiin tätä tavaraa. No niin. Elikkä tästä täytyy olla tosiaan tää pää, kärkiterävä täällä ja nyt se kiertää tuo paperi siinä sen verran, että laitetaan tänne ja katsotaan sitten. Tätä täytyisi nyt saada sinne ihan tiukkaan. Joo. Täällä me koristellaan näitä meidän elementtejä. Niin. Puhutaan elementeistä. Joo, nyt alkaa niinku ikkunalautojen maalaaminen ja tää kato, elementit on nyt siinä vaiheessa, että nyt elementtejä ruvetaan maalaamaan. Eli nyt maalataan näin, ikkunalaudat ja... Ja ovenpielet. Ovenpielet ja... No niin, otetaan tää, jos jää kesken tää on. Ai minulle, kun tyrkkäsin. Minä tyrkkäsin sen sulle, sä saat olla taiteilijana. No otan neulan pois, muuten minä huuan kohta mielettömästi. Nyt kun tuota, me sitä piparkakkutalon näitä osia tehtiin silloin, niin... Tämä pää täytyy olla kanssa hyvin tiukkaan. Ai niin, se tiesi ilma pois sieltä sisään. Joo, se on tärkeä. Kiertäkää oikein tiukkaan tämä. Muuten se tulee käsiin sieltä. Ja sitten pitää sitä tällä käden sisässä tätä pursutinta. Siellä on joku pikkuinen mykyys. No nyt tulee hyvin. Nämä me, sä voit koristella nyt tota, noita kattoja. Nämä on katto-osia. Eikö hetkinen, nämä kuuset täytyy koristella ensin, koska ne täytyy kuivattaa aikaaksi. Joo. Se saadaan molemmilta puolilta. Näitä kuusen osia me rakennettiin sitten sen jälkeen, sen nauhoituksen jälkeen. Vielä jäätiin Sirkan kanssa tätä rakennustyötä tekemään. Nämä on niitä metsähommia. Ja nyt nämä pannaan sitten... metsurihommia. Metsurihommia. Tässä joutuu kaikkeen. Uuni pannaan sitten semmoiselle 50 asteelle. Se meillä onkin täällä. Ja nyt nämä tämmöiset kaksipuolisesti koristettavat, niin kuivataan siellä. Kerran. Kerran ja sitten voi kääntää ja kuivata toisin puolin. Eli pane nyt saman tien näille muillekin. Nämä oli kuusia. Näitä oli kuusia. Näitä tulee kolme yhteen. Ja tämä kato on keskiosa. Tähän me ei laiteta vielä mitään, koska se tästä liitetään yhteen. Tulee piippu siihen. Eli me laitetaan tänne reunoille nyt. No niin, nyt sinun niin se kuin lunta roikkumaan täältä vähän. Ai jukra kun. Älä nyt vaan kehu. En meinannutkaan ruveta kehumaan, vaan että tuossa oli ihan sama ajatus. Niin. Että lunta roikkuu, kato. Niin ja jääpuikkoja. Joo, nyt ajateltiin ihan samaa. Sitten tätä vielä viimeistellään valmiina, ettei tää sitä tarkoita. Sitten tää on pääty, siinä on ovi, siihen pitää tehdä kehykset, ne ovilaudat, eiks niin? Joo, tähän tehdään kans vähän koristetta. Ja tohon täytyy tehdä ikkunalaudat. Just. Mikäs täällä on tikkaat sitten? Ai niin, tossa on. Tikapuut, täällä on tämmönen jalat. Joo, ne on tikkaat, joo. No, siihen täytyy. Tikkaat yleensä on hirveen määrä lunta. Ja varsinkin näissä askelmissa. Joo. Eli nyt tää pursotin massa, mitä tässä pursotetaan, niin siinä oli yksi valkuainen. Ja 1,5 desilitraa tomusokeria. Kyllä. Sitten nuo aidat täytyy. Ne on vähän palannut, niin niihin täytyy panna. Mitä takia näissä aidoissa oli nämä isot reijät? Sä oot eläinystävällinen. Sä halusit, että jänikset tulee syömään kuuset. Aidassahan ei ole tätä lunta kuin täällä yläosassa. Onko se niin? On. Ei siinä. Kato näissä sivussa paemmin. Jos ei oikein pöllyt. Sitten kivien päällä täytyy olla kanssa. Kivien päällä on lunta ihan hirveästi. Siinä on iso kasa. Joo. Ja piippuun täytyy laittaa vähän. Ja oven tuohon toiseen päähän täytyy tietää, kumpi on yläosa ja tossa kumpi on kahva. Kädensiä. Hyvä. Ja teet tonne yläosaan sitten. Tuliko se nyt vasempaa oikeapuolinen ovi? Ei sillä ole väliä. Ja nyt sitten kaikille jouluhenkisille me toivotetaan taas rattosaa iltaa. Muistakaa, että tonttu voi olla ikkunan takana, kun teette tästä jotain. Tästä ikkunasta kurkistaa. Joo. Ja sitten huomenna alkaakin sitten jo ihan jouluruokien ihan viimeiset hetket. Olla esillä, pannaan kinkkua uuniin ja... Tää on savupiippu. Ja tehdään vihersalattia, todennäköisesti vaan tehdäänkö me aattona, niitä oli nyt miten oli ja näin me jäämme tänne sitten savupiippu rakentelemaan. Savupiippu se kuin yhdessä kulmassa. Tätä me säästetään sitten, kun tuota tarvii lisää. Kyllä, panen pikkusen jonnekin, tulee vähän lisää. Laitetaanko sydänkuvat? Ai, soma.